Tuija Hovi Turun yliopistosta. puhui tuolla Lapin yliopiston tieteen päivillä oikeastaan uskonnon, terveyden ja sairauden suhteesta uskontotieteen näkökulmasta. Ja siellä kerroit, että nämä lääketieteelliset selitysjärjestelmät tuntuvat tänä päivänä varsin epäluotettavilta ja kaikenlaiset tällaiset vaihtoehtohoidot ovat huudossa. Mistä tämä johtuu, että tässä ajassa on nyt tällä tavalla? Niin, se lääketieteellisen tiedon epäluotettavuus, jos, jos se koetaan sellaiseksi, johtuu varmaan siitä, että, että lääketiede ei anna aina ihan helppoja vastauksia ja tuntuu siltä, että on myös sairauksia ja vaivoja, joihin ei löydy lääketieteellistä apua, ainakaan niin tehokasta ja nopeaa kuin ihminen haluaisi. Ja sitten taas nämä vaihtoehto, erilaisissa vaihtoehtohoidoissa on, on sitten tämmöisiä ikään kuin lupaavampia näkymiä. Niissä, niissä suhtaudutaan ihmiseen ikään kuin kokonaisvaltaisemmin, tai ne ainakin markkinoivat itseään sillä tavalla ja, ja se tuntuu vetoavan. Joo. Kerroit, että tämä ihme parantaminen on määritelty jo satoja vuosia sitten ja tänä päivänä se on tietyllä tavalla arkipäiväistynyt ja ja olet niin tutkinut tätä ihmisten kokemuksia sairaudesta ja siitä parantumisesta, niin mitä näistä, näistä voidaan päätellä? Öö, joo, olen siis tosiaan tehnyt haastattelututkimusta, ja, ja jossa ihmiset on kertoneet mulle tällaisista parantumisista, joita he itse kokevat ihmeeksi. Siis tämä on myöskin heidän itsensä kokema, että et voi olla, että joku lääkäri ehkä... Selittäisi asian näin, että kyllähän tuo ihottuma nyt tuosta muutenkin paranee. Mutta, mutta ihminen itse on kokenut, että se on vaivannut häntä niin paljon ja ja ollut vaikeasti hoidettava, että sitten kun se helpottaa, se on ihme. Mitä näistä voidaan päätellä, näistä, kun olet tutkinut näitä kokemuksia? Et, et mikä on se johtopäätös? Minkä, miten sitä voidaan vetää yhteen? Öö, no. Ainakin sillä tavalla, että monet, monet tällaiset saira, sairaudet ja vaivat tuntuu liittyvän myös moniin muihin asioihin kuin ihan elimellisiin vikoihin tai, tai, tai ongelmiin. Et, et erilaiset elämäntilanteet saattaa muuttua sellaisiksi, että ne koetaan, niissä koetaan niin kuin jonkinlaista sairastumista ja, ja kroonisia kipuja, migreeniä, päänsärkyä ahdistusta, masennusta ja, ja tällaisiin asioihin. Ni, Niitä on vaikea niinku todentaa ihan lääketieteellisesti monasti, mutta ne kuitenkin rajoittaa ihmisen elämää. Ja niihin sitten koetaan saatavan paremminkin helpotusta tällaisista vaihtoehtoisista hoidoista. Olen itse tutkinut karismaattisen kristillisyyden piirissä tämmöistä rukouksella parantamista. Ja siihen ainakin tuntuu liittyvä hyvin vahvasti tämmöinen Puoli, että ihmiset, jotka menevät rukoiltavaksi, esirukoiltavaksi, niin he saavat siellä hyvin vahvan tämmöisen kokemuksen, että heistä välitetään, heitä kuunnellaan, heitä, heihin suhtaudutaan lempeästi ja kärsivällisesti. Ja mä uskon, että tämmöiset asiat jo aika paljon niin kuin rentouttaa ihmistä ja, ja saa hänen olonsa tuntumaan paremmalta. Onko siitä tutkimusta, että voiko rukous parantaa? Kyllä sitä on yritetty tutkia ja, ja se nyt riippuu vähän siitä, että mitä sillä parantumisella tarkoitetaan. Ja se voi parantaa jotain asioita, esimerkiksi niin kuin just tällaisista ahdistavasta elämäntilanteesta johtuvia äh, kipuja tai, tai muita vaivoja. Voidaan kokea, että sieltä sitä kautta saadaan ylemmiltä tahoilta vähän helpotusta elämään. Sitten on myös todettu, että ei se, ei se välttämättä paranna elimellisiä sairauksia. Että tällaisia ihan niin kuin ihmeitä, totaalista ihmeparantumista, siitä, siitä puhutaan paljon. Haastateltavatkin yleensä kertovat siitä ja, ja, sanovat, että ovat kuulleet tällaista, mutta ei heidän omassa lähipiirissään, ei ainakaan täällä meidän seurakunnassa ja näin edelleen. Et se, on, se, on, vähän niin kuin sillai, ä, kertomuksen tasolla tämä ihme eri asia kuin mitä se on ihan käytännön elävän elämän tasolla. Mikä sitten loppujen lopuksi parantaa? Onko se evankelista vai, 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 onko siellä rukouksen taustalla joku muu? Et miten tämä selitetään näille asiakkaille? Tarkoitatko siellä esirukoustilanteessa? Kyllä. No siis siellähän selitetään, että se parantava voima on pyhä henki, jo, joka sitten toimii tämän rukouksen kautta. Joo. Mutta tutkijana, ja... jos saan jatkaa niin tutkijana ja näin niin kuin vähän psykologisemmalta kannalta ajatellen, niin kyllä näkisin, että siinä parantava vaikutus on niin kuin se se liittyy siihen sosiaaliseen kanssakäymiseen siihen vuorovaikutukseen, mikä siinä tilanteessa on. No minkä vuoksi, mitä täältä haetaan näistä esirukousklinikoilta, että mitä ihmiset hakevat sieltä? No sekä olen haastatellut näitä, näitä esirukousklinikoilla toimivia aktiiveja sekä sitten tehnyt sellaisen pienen kyselyn ihmisille, jotka ovat käyneet siellä. Ja kyllä vastaukset on aika, aika monenlaisia, että ihmisillä on kaikenlaisia ongelmia ja vaivoja ja niiden takia tullaan sinne saamaan apua rukouksen kautta. Että se voi olla ihan sairautta, vaivaa, tautia, mutta sitten hyvin monenlaisia muita arkielämään liittyviä ongelmia, esimerkiksi tunne-elämän ongelmia sosiaalisissa suhteissa, ihmissuhteissa olevia ongelmia. Monet tulee esimerkiksi lastensa ongelmien takia, pyytämään esirukousta työttömyyden, taloudellisen tilanteen takia ja niin edelleen. Ihan koko elämän kirjo on siellä esillä. Hmm. Mitä tämä aiheen tutkiminen on sinulle henkilökohtaisesti opettanut? Hmm. Se on varmaan opettanut aika monenlaisiakin asioita. Tähän Ensinnäkin, että sairauden ja parantumisen ja terveyden Suhde ei ole ihan yksiselitteinen. Se on myös aika pitkälle kulttuurisesti rakentuva. Se on sosiaalisesti rakentuva. Niin, ainakin sen.